Etäs kaikki, mä oon Pakpa ja jäljät kuis vähän The Sims 4 ja mä en oo tosiaan nostanut vielä sitä ihme kohti kuuluisuutta, koska se on vähän mietin alla. 40 pelistä, mitä mä nyt muistan, tai 50, kumpi nyt ikinä olikaan, ja I don't know. Mutta tällä kun Sims-pelaat ympäri maailmaa ovat keränneet yhteensä 3 triljoonaa, miljoonaa, biljoonaa pistettä. Se tietää paljon positiivisia viboja. No, mun pitää varmaan soittaa siellä bilje. Mutta sinänsä ennen kuin mä soitan sille, niin me ollaan tosiaan taas Sofian perheellä. Sofia sai viime jaksoa ton vaavin. Ja mä sanoin videon alussa jotain, missä mä annoin päätösvallan teille. Eli tästä taloudesta tällä jaksolla lähtee pois Ben Adwin, Juri Cherry ja Oreo Holvin, koska te päätitte. Eli 3 ihmistä, 3 eri tappo-operationia. Ja ekana me aloitetaankin siitä, että tehdään 2 teidän antamaa ehdotusta ja 1, mitä mä käytin Sims 2 mun 2 bestiksen kanssa, kun me kerättiin hautausmaata Simsissä kasaan, joten let's do this, boys and girls. Tää on raakaa joo, mutta sen sijaan, että me poistetaan ne silleen vaan poistamalla, niin me poistetaan ne tyylillä. Ekana voisi lähteä vaikka tää koululainen, eli mene uimaan. Päiväsi ovat luetut, Oreo. Eiku Oreo, sun nimi ei ole Oreo, sä oot Ben. Ben, älä syö, älä vaivaudu syömään, sun päiväsi ovat luetut. Tule nyt tänne jo. Kun mä sanon puli, niin sinä tulet puli. Eli näin. Ensimmäinen straakinen mysteeri. Noin, nyt se pulpahti sinne niin. Ja nyt sitten tehdään tällainen korkea aita, ettei se pääse sieltä vahingossakaan pois. Sieltä ei pääse nyt edes orava pois, paitsi tuolta väliköstä. No niin Ben, onks sulla hyvät oltavat siellä? Joo, mullakin olisi olo, että mä olisin vankilassa, jos mä olisin sinä. Mutta joo, siellä se nyt pulikoi ja kukaan ei leikisti tiedä, että Ben on siellä. Kaikki jatkaa elämäänsä täällä niinku silleen tän, eipäs tässä mitään. Positiivisuushaaste. No ton ilma ei oo mikään maailman positiivisin. Kattokaa sieltä. Voi ei. Harmi, että mä en saa tuo kameraa paremmin, mutta toi dude on maailman ankein näky, mitä mä oon hetkeen nähnyt tuolla. Se näyttää surulliselta. No ei ihmekään, että se näyttää surulliselta, koska se on surullinen. Se on hukkumassa siellä. Mitä tapahtui? Taitopäivä. Nyt vaihtui päiväkin. Mikä on taitopäivä? Okei, Sofia rakastaa tätä perinnettä ja se on luova. No luova Sofia, sä menet nukkumaan. No mitenkäs sulla nyt menee siellä niinku? Sano ihan niinku, sä haiset. Sä oot kylvyssä ja sä haiset. Siis uimassa. Miten ui? No siellä voi hikoilla kun ui, mutta sun pitäisi silti olla aika puhdas. No sulla näyttäis muuten olevan voimat ihan hyvin ja tälleen. Tässä menee aika kauan ennen kuin se depaa. Pitäisikö mun tehdä silleen, että mä aitaisin tällä valkoisella aidalla, niin kukaan ei näkisi sitä niinku. Se olisi semmonen mysteerikuolema niin sanotusti. Ja mä voisin ehkä laittaa sen, niin se on mysteerikuolema, salaa poliisi tehtävä niin sanotusti. Kukaan ei näe, että se poika on siihen. Voi joku, mulla on raaka olo tällä hetkellä. Mä muistan joskus Sims 2, me kaverin kanssa yritettiin tappaa sen perheen vauva. Siinä pystyi kantaa niitä jättää lattialle. Me jätettiin se semmoselle niinku semmoselle pienelle neliölle. Ja sit me tehtiin iso uima-allas siihen ympäri, siihen neliöön vielä seinät. Ja uima-altaan ympärille seinät. No, Sims 2, jos sossu tai kuolema tulee, se koko peli menee, että sä et voi painaa mitään täällä ylhäällä. Joten se peli jääty, se sossu ei päässyt sen lapsen luokse, joten me ei voitu edes sammuttaa sitä peliä, kun mikään näistä ei toiminut. Se oli aivan niinku, mä en niinku ymmärrä, mikä siinä on Sims 2 niinku loogisessa ajattelussa, mutta no, se peli niin sanotusti tilttasi siihen ja tuli todettu, että okei, lapsia ei voi tappaa siinä pelissä. Että kaikkea on tullut kokeiltua, uskokaa tai älkää. Ja sitten meidän pitäisi myös päättää, että kumpi näistä saa teidän sen toisen kohtalon. Ja sen takia yksitellen, koska
Sehän olisi nyt aivan liian epäilyttävä, jos mä kaikki samaan aikaan könttäisin. Eikös joo, koskoukos. Nyt tapahtuu, nyt se kamera tuli tohon. Noni, Ben Admin on hukkumaisena kuoliaaksi. Kyllä vain, sinne se pulpahtaa. Eli meidän ensimmäinen operation, siellä se kelluu. Ripperino pepperoni Ben. Eikö se kuolema tuukkaa? Kuolemaa? Ai, siellä sä oot. Hello. Sä oot vähän oudossa paikassa, niinku tässäkään. Et voi tehdä tätä, kun Simon kuolemaisillaan. Miten suhun voi tutustua, kun sä oot siellä? Tämä operation on nytten sitten niin kuin sinun käsissäsi. Sinä tablettinörtti. Pian se sitten suhauttaa sillä viikatteella ja pädäpiim, pädäpiim. Ben on sen sielu. Esittäydy hauskasti. Meppäs esittäydy hauskasti. Sä pystyt kyllä kävelemään sun talon taakse. Mä voisin kysyä äsken, mitä sä teet siinä, mutta toi näyttää tosi oudolta, mutta no ihan mitä vaan. Se tekee näitä juttuja samalla, kun se juttelee tolle. Okei, mun simsukko on rikki. Eli nyt kun Ben on säädetty pois päiviltä, niin seuraavaksi meillä olisikin vuorossa tämä. Menepäs tänne näin, dude. Nimittäin nyt tulee teidän poltto-operation. Ja mun pitää tähänkin ilmeisesti laittaa aita. Mä en tiedä, miksi mun pitää laittaa tähän aita. Mutta te sanoitte, että mun pitää laittaa tähän aita, joten kai mun pitää laittaa tähän aita. Eli mun pitää grillata niin kauan, että tää tyyppi syttyy tuleen. Mä en tiedä, toimiiko tää. Mä en oo ikinä kokeillut tällaista, että niinku se syttyisi tuleen, että se grillaisi tosi paljon. Tulipalo! Okei, no nyt tuli tulipalo. No se tuli aika nopeaa, sen ei pitänyt tulla ihan näin nopeaa, mutta nähtävästi se tuli näin nopeaa. Eli tää tyyppi, Churuteri, you gonna burn. Mitä te teette? Okei, ne on aivan sekaasin, no mäkin olisin sekaasin. Mitä tässä niinku... Mä en tiedä, mitä täällä nyt tapahtuu, mutta... Palohälytin soi. Miten tää niinku toimii? Se palaa. Kauanko se voi palaa ennen kuin se kuolee? Oh, ihana ilme. Oi ei toi ilme. Se on niin sad. Se on niin järkyttynyt. Mä käyn sääliks tätä pinkkipäätä. Oh, nyt se on ihan musta. Mitä? Se on aivan musta. Oh, nyt se varmaan kärventyy pian. Miten sitten, jos mä laittaisin toiminnon sammuta itses? Niin miksi se pystyy silloin sammuttaa itsensä ja nyt se ei pysty? Mua sattuu korviin toi ääni. Ai, nyt tapahtui jotain. Okei. Hän palaa kuoliaaksi. Oh, no, nei. Sinne meni, mikä sun nimi oli? Churuteri. Sinne meni hän. Miten mä sammutan tän tulipalon? Noin, hän tulee tuonne. Raakaakokö? No sä voisit mennä sitten vahvistamaan sitä ja noin, vahvistamaan. Ja sitten sun kohtalos onkin aika lailla se, mitä mä oon tehnyt simsukoille, eli mä aitaan sut. Eli te päätitte kaksi kohtaloa, mä päätin tän yhden kohtaloa. Ja tän yhden kohtalo on ehkä kaikista kärsivin, koska se odottaa niin kauan, että sen tarpeet loppuu täällä aitauksessa. Tää sama toimii myös naapurilla, kunhan sä et lähde alueelta pois. Nyt sitten venttataan, että toi tekee jotain ja ennen sitä me vähän sisustetaan tätä uuteen uskoon. Eli mitäs sillä voisi olla tällainen söpö pikku sänky täällä. Sitten tällainen super söpö, aika iso. No tällainen söpö kuitenkin. Sitten se voisi olla tällainen nalle. Mikä toi nu onkaan, Nalle, tommos tällainen pesukarhuhylly. Tällainen kiva leluboksi tohon. No eiks tää aika jepa? Tällainen tosi täyteläinen huone, täynnä kaikkea. Siinä on sen huone, ja sitten kun se vähän vanhenee, niin en mä tiedä, tosta varmaan muokataan huonetta sit kun se vanhenee, mutta meillä tulee pian lisää huoneita ja näitä, no, lapsia tulee sitten sen mukaan. Tai jotain yhtä outoa. Mitä se kiroilee siellä? Mitä sä kiroat siellä mustekaloista? Ei mustekalot niin hottavia, dude. What? Mä just sanoin tosta huonejutusta ja okei. Nää simit osaa lukea mun ajatuksia tai jotain, mutta mä en oo käskenyt niin tehdä mitään. No ihan miten vaan, dude. Ihan miten vaan. Ne osaa lukea mun ajatuksia tai sitten niillä on oma tahto kirjaimellisesti. Hei, mitä? Ben Admin?
Aben! Mitä kuuluu? Kehu sydämellisesti. Onpa elävän näköinen aave. Niinku tosi elävän näköinen aave. Se ei näytä aaveelta yhtään pelottavaa. Meppäs nukkumaan. Anna Benin olla siinä. Hello Ben. Mitä kuuluu Ben? Sä et näytä aaveelta, mutta sä oot aave. Koska sä valut vettä. Noni. Nyt alkaa tapahtua. Mä odotin niin kauan ja nyt se tapahtui. Vihdoin ja viimein. Näin raasti sanottuna, vihdoin ja viimein se tapahtui. Hello Ben. Ai säkin menet nyt kattelemaan tapahtunutta. Joo Ben, tällaista se nyt vähän on. Kun antaa. Tämä oli niin kuin teidän kohtalonne päätöstä ja sä oot kummitus, sun ei pitäisi enää olla ihmettelemässä asioita täällä. Ben, are you okay? Ben, ihan iisisti. Sä itket niin kuin vesilätäkkö konsanaan, tai sitten on vettä, mikä valuu. Oletteko te jotenkin jumissa? Mä haluan, että jumissa. Kiitos, mä säkin, että olette jumissa. Tämä menee sitten tähän näin. Okei, okay. Bada beam. Ja sitten vahvista ja jätä sokerikallo. Joo, siinä nyt oli kaikkien näiden kauhea kohtalo, minkä te päätitte kommenteissa. Joten toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Muistakaa painaa sitten mati napalaa. Ja ehkä seuraavalla kerralla mennään kohti kuuluisuutta with Sofia tai sen lapset. Saa nähdä kuinka tai sitten kaikki. Let's see. Mutta jos tuttuus kanavalla, muistakaa painaa tilausnappulaa, klikata nimimerkkiin. Se on 1400 plus pelivideota ja tältä erää se olisi. Moikka!